Ja ensimmäisenä tänne tulee nigerialaisia naisia. Tikkarinaisia. Siis ihan saa. Niin. Kuitenkin tikkari. Mikäs teidän nimenne? Mitäs päivänne on mennyt? Seuraavana tulee nigerialainen mies. nigerialainen tikkarimies. Niin. Sun päällikkö. En mä jaksa. Nigerialainen tikkarimies. No Moi. niin, mitäkäs päivänne on mennyt? Eiku moi. Moi. Privet! Mikäs on teidän nimenne? Minja Savut. Nigerialainen tikkari. Mitäs päivänä? Tämä tulee meidän uusi Uutisankkuri. Akuankkuri. Se on oikein ankkuri. Niin. Eli toisin sanoen herra Grönborg. Ai nyt tulla vähän rauhallisemmin. Niin. Tervetuloa tänne uutislähetykseen. Mitenkäs päivänä on mennyt? Mikä on nimen? Mitenkäs päivänä on mennyt? Mitä? Moi. Kerro! Moi. Mitenkäs päivänä on mennyt ja mikä nimeni? Hyvin. Ja nimeni on Aku. No, mikä on uutisankkuri? Tosi niinku mietin. Mitä äsken kysyitte? Mikä on uutisankkuri? Mä teille sitten. Koska sä et tiedä. On tatuointi Eli Sen nimi on Aku. Se rakastuu ykön Aalla. Ei kun Ai, rakastaaks Aku A? itse. Onpas itse rakastunut. Seuraavaksi tulee tänne, mä en muista itsekään sen nimeä. Sarak. Sarak ja hänen siskoineen, kaksoissiskoineen, kolmoissiskoineen, neljässiskoineen. Siis että ne on niinku neljäs sisko. Joo, moi. Ja mistä sun muut siskot? Mitäpä sä kutsut niitä? Tytöt, siskot, tulkaa! Ne ovat todella samanlaisia. Mut sä et oo yhtään se. Mitä? Siis... Oot sä ihan aasi? Siis toi tarkoittaa, että ne on todella samanlaisia. Niin, te olette todella samanlaisia. Aivan hyvä. Me ollaankin. Niin. Nyt minä voisin kertoa, mikä heidän nimen on. Tässä on Shark, tässä on Shark ja tässä on Shark. Voitte nähdä. Siis toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan. Joo. Tervetuloa teillekin! Joo, moikka. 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 Moi. Nähdään huomenna. Joo. Mä... Tai toivottavasti ei. Niin. Koska mä haluun kuolla. Tää on ollut niin rankkaa.